Morspa kaikille ja tervetuloa Turtaan ja tässä on jälleen kerran FIFA 21. Ja tänään kuten huomaatte mulla on vähän enemmän rahaa kuin muuten tai aikaisemmin viimeisessä videossa. Ja se johtuu ihan siitä, eli Division Rivals Weekly Rewardit tuli tänään. Ja koulun jälkeen mä avasin ne. Mä oon muistakseni 4 packia, 3 packia oli muistakseni Jumbo Premium. Ei ole Jumbo Premium, ei sentä. Ja jotain semmosia niinku aika peruspäkkejä, 20 tonnisia ja 15 tonnisia päkkejä. Ja sitten yksi joku Prime Electrum Players päkki. Ja ne mä avasin. Ja niistä mä sain sitten Müllerin ja sain sitten Iskon. Eli aika hyvin pelaajia kuitenkin tuli ja siitä mä saan noin saman verran rahaa, kun mä olisin saanut, jos mä olisin ottanut suoraan vaan ne rahat siitä viikkojen vaatteista. Mutta se on hauskempaa avata päkkejä, kun vaan saada sen rahat. Ja tässä yhdessä mä ajattelisin, että... Ai niin, tässä on tämmönen juttu, että Kuretska on saanut punaisen kortin, mutta mä en nyt jaksa mitä sille tehdä, joten saa napata nyt olisi olla vähän huonompi, mutta ei kuitenkaan ihan pahimmasta päästä. Ja yksi kantoi mulle vinkin kommenteissa, eli kannattaisi vaihtaa tää Alderweireld eri pelaaja, ja se olisi sitten toi, mikä se olikaan, Gomez. Gomez on paljon kalliimpi, mutta se on paljon nopeampi. Ja kun mä muistaakseni katoinkin, että se oli 40 tonnia, kuten huomaatte tosta, niin mulla on 30 tonnia, eli se ei riitä. Eli käydään tekana katsomassa, että liittääks meidän edes rahat, jos me myydään toi Alderweireld. Eli katsotaan, mikä hintainen toi Alderweireld on. Sori, jos mä sanon tuohon väärin, kun mä en nyt tiedä, onko se oikein sanottu. Mutta katsotaan, mikä hintainen tää on. Listan Transmarket Compare Price. No se on 9 tonnia. Katsotaan, jos taas joku 10 tonni. Sitten voidaan kertoa, että onko tää 10 tonnia arvosta. Pidausta vaikka. No kai se on 9 tonnia, pakko sanoa. Eli meillä ei varmaan sitten riitä rahat siihen. Mä veikkaisin, koska se maksaa, mun mielestä Gomez maksaa 40 tonnia. Käydään nyt katsomassa. Eli voidaan katsoa kaikki mun rahat siihen, mutta katsotaan sitten, että Gomez. Joel Gomez. Mitä täällä näkyy? 40 tonnia. Just silleen niin kuin 40 tonnia, eikä vaikka 39 tonnia käräytti. Jos löytyisi yhtään mitään 39 tonnilla. Ei. Ei ole. Ei ole. Joo, 40 tonni se on aika paljonkin, mutta ei muka 39 tonni, niinku tonni alemmas ei muka löydy. Joku löytyis. Joku hetkoon, helposti. Mä en tiedä, miksi mä ekas löytänyt sitä. No, mehän voidaan sitten myydä tuo Alderweireld. Alderweireld, en mä saa puhua. Niin me voidaan se sitten myydä tässä alkuunsa. Eli se myy kuitenkin. No aika moni pidä sen 9 tonnia, että jos pistetään siihen niinku 9 tonnia 500, niin ainakin joku sit ostaa tai mä muuten päkkäsin tää, et se ei kai haittaa vaikka. Että vähän halvemmaksi tulis. Ja toi. Pitäisi, että joku voi pidätä 9 tonnia. Eiku, joo. Miks mä teet tälle on? Noi. Pistää se transfer marketille, toivottavasti tää nyt myy. Jossakin aika nopeassa ajassa pitää myydä toi. Oho! Okei, no sit se oli aika halpa hinta. Ja se myytiin heti. No, sehän on sitten hyvä, että me voidaan heti mennä ostamaan sen Gomez. Ja mä tietenkin pelataan tässä matsissa myös yksi Division matsi. Okei, eli Gomez, jos se myydään 38, olisiko? Kai se on. 37,5, ei. Eh. Tästä käytän koko päivä tähän aikaan, en mä tiedä. Koska mä voisin muuten laittaa ne videotkin siihen, missä mä saan ne hyvät kortit, niin tähän voisi sinänsä... Ei. Come on. 35 tonnia maksoi toi yksi. Joo. Tässä pitää oikeesti olla nopea. Mitä? Miten nopeita näitä tyyppejä kädet on? Okei. Okay. Katsotaan uudestaan. Ei. Siis miten jo kädet on ne nopeet? Siis oikeesti. Tää on heti ollut myynnissä varmaan. Siis mitä? Joo. Tää kestää hetken aikaa, mutta mä voisin laittaa sitten, kun mä oon löytänyt nämä
tai sanotaan Gomezin, niin sit me voidaan saada, voin laittaa sen video siihen, voin laittaa sen videon sit vaikka heti. Tän jälkeen heti kun, ui, video saatu. Nyt oli kyllä vaikeeta. Mä veikkaan, että tässä videossa ei tule kuitenkaan semmoista peliä, nimittäin mä en tiedä kauansin kestää niistä päkkiä avaamisessa. Ehkä joku 5 minuuttia, tässäkin meni semmonen 5 minuuttia, niin tää tuli vähän erilainen video. Eli nyt tähän tulis ne päkkiin avaukset. Mä en nyt laittanut mitään semmoista mun live-reaktiota, että mä varmaan puhun taas siihen päähelle jotain. Niin kuin siinä yhdessä viime videossa. Ei ollut viime video, tossa viime video. Menot sinne niin paketteihin. No niin, nyt lähtee nää packit. Eli tää oli tosiaan Konni Jumbo Premium Gold Packia ja Prime X Players Packi. Mä oon ekan tuon Prime X Players Packin, koska se näyttää kaikista huonommalta. Mutta tästähän tuli kaikista parhaan ja kalliin pelaaja. Mä en tiedä kerro, mikä se on, vaikka pikkukuvasta tätä näkyä se just, mutta se on kuten näette Volkout, että tuo valo oli rikki. Ja täällä näkee Cam, eikö Saksa, Cam. Mä olisin, että voisi olla Royce vai Müller. Ja onneksi oli Müller, koska Müller oli kalliimpi kuin Royce. Toistakin oudosta syystä. En oo mä nyt tiedä, miksi on kalliimpi kuin Müller, ei kun siis Royce, tää Müller. Koska se statsit, mikään ei oo parempi kuin Roycella. Päinvastoin, kaikki oli huonompia kuin Roycella. Mut 20 tonnin lappu, ihan nätti, möin sen 21 tonnilla. Mä katson vielä tänne, että onko tää Schulz, paljonko tää maksaa, koska tää oli kuitenkin ihan nopea ja Saksan liigasta, niin taas on semmonen Davisin korvike. Mutta sitten katsotaan Jumbo Primo Gold Pack, toinen. Tästä mä en muistaakseni, tästä ei tullut mitään. Jotain ihan surkeeta 80 reittiä pelaaja olisiko ollut. Mutta tästä menee ja rare pelaaja se on, mutta se on joku ST, joku, onko se Israel ja Chahavi, PSVin pelaaja. Sitten tässä ei sen erikoisempa ollut. Mä tuun varmaan myymään nämä kaikki pelaajat, mitkä mä oon saanut näistä päkeistä. Niin mä saan tästä ehkä semmoset 5 tonnia yhteensä näistä pelaajista. Sano meillä olisi Volkout-päkki, kuten huomattiin, että oli Volkoutit. Ja siinä näkyy, että se on sininen, eli siis UCL-pelaaja. Ja mä olisin, että ui Cam, Espanja ja Real Madrid. Ja se on Isco, 84. Se oli vähän outoa, 84. Volkout, se oli vähän outoa. Koska mun mielestä joku 85 ylöspäin voi olla Volkoutteja. Mutta no, käytetäänkö oli. Ja tää on 5 tonnin lappu, myöin tämän 5 tonnilla nimittäin itsekin. Ja sitten tässä on Madison, Untradeable nimen. Mä laitan tän tänne. Mulla on Archidable Madison, niin se on discardasin ja sai sitten olla coinsia. Noin. Sitten mä avasin vielä viimeisen Jumbo Primo Gold Packin ja mä nyt sanon tässä alkuun, että tästä ei tullut oikeastaan yhtään mitään. Tää on ihan turha packi, ei oikeastaan mitään, tietenkin rare pelaaja, mutta ei mitään päätä räjäyttävää. Bromes ihan nopea pelaaja sinänsä kyllä, mutta ei sen erikoisen pari. Kiitos, kun katsoit tämän videon, muistakaa painaa tykkäystä, tilata, kommentoida, ei muuta. Nähdään seuraavan parissa. Moikka, moi!